piirre varmaan tuoreessa varttia, nyt mä en paljon käydä hermostuneena. Se kertoo. Sähän tuo yksi väliin täällä. Eikö sulla ole Se on jälki viikko. Tää on tää B. on tästä jälkeen vielä muuta? Nyt. Ei oo. Saat seuraava. Saat. Arvosti luonnos kestää jokin aikaa. Jos jotain huono istua. Kierrä! Varmaan vähän paremmin. Mitä luulet, miten tippuuko pitkä? Ei sillä lähtee irrottelu. Aina se on irti saanut. Väliaikanumero. Niin. Alma menee tekemään väliaikanumeroa. Jaha. Pureskelen tätä. Tää on niin cool. Puhelin on auki. Joo. No koira vai pissa? Mä en jaksa enää niitä. Oh.
Viihtyy vaan. Kyllä se on melko ei sitä aina tiedä. Seuraavana Elina Ämmälä ohjasi ruutipyssy P. Sylviä, koira, joka tänään esittää erittäin energistä suojelusuoritusta. Koiran hyökkäyskäyttäytyminen on erittäin energinen. Se otekäyttäytyminen on pääosin erittäin energistä. Sen tulee olla jälkivartioinnissa vielä vakuuttavampi. Se antaa ohjata itseään hyvin. Risteily. Kokonaisuudessaan nopea ja määrätietoinen risteily. Koiran tulee tarkastaa kuitenkin piilot 1, 3 ja 5 vielä tiiviimmin ja vielä tarkkaavaisemmin. Erittäin hyvä suoritus. Vartiointi ja haukkuminen. Koiran tulee aloittaa vielä nopeammin vartiointi ja haukkuminen. Tämän jälkeen haukkuminen on jatkuvaa. Koira tulee olla painostavampi, varsinkin haukkumisen tai vartioinnin jatkuessa. Vartioinnissaan se on kuitenkin tiivis, osoittaa hyvää ohjattavuutta sivulle kutsuttuessa, hyvä suoritus. Pako. Koira osoittaa hyvää ohjattavuutta siirryttäessä pakopaikalle, se on erittäin tarkkaavainen maalimiehen suuntaan. Se lähtee hyökkää erittäin määrätietoisesti loppuun asti. Ote on voimakas, rauhallinen täysi, se estää erittäin tehokkaasti maalimiehen pakenemista. Ylimenovaihe tulee olla vielä pitempi, irrottaa täsmällisesti ja on vartioinnissa vielä painostava. Korkea erittäin hyvä. Hyökkäyksen torjunta, myös tässä koira hyökkää erittäin määrätietoisesti, ottaa erittäin määrätietoisesti otteen. Ote on vielä voimakas ja rauhallinen, se on täysi. Ylimenovaiheet tulisi olla vielä pitempi, irrottaa täsmällisesti. Vartiointivaiheessa koira on vielä painostava. Päätöksessä koira antaa ohjata itseään hyvin. Erittäin hyvä suoritus. Samalla lailla kuin me turtta. Täällä vaan kukaan. Selkäkuljetuksessa koira on tarkkaavainen maalimiehen suuntaan. Se on täsmällisesti ohjaajan hallinnassa. Hyökkäys koiraa kohti selkäkuljetuksesta. Koira lähtee hyökkäämään erittäin määrätietoisesti loppuun asti. Ote on rauhallinen, täysi, sen tulee olla voimakas täysi, sen tulee olla vielä rauhallisempi. Myös tässä ylimenovaihe tulee olla hieman pitempi, irrottaa täsmällisesti. Jälkivartioinnissa koira on painostava, päätöksessä sivukuljetuksessa hyvin ohjattava, tarkkaavainen maalimiehen suuntaan. Vielä erinomainen. Hyökkäys koiraan kohti liikkeestä. Koira antaa ohjata itseään hyvin siirryttäessä hyökkäyspaikalle, odottaa rauhallisesti hyökkäyskäskyä. Lähtee hyökkäämään määrätietoisesti, hyökkää määrätietoisesti loppuun asti. Koiran otekäyttäytyminen on voimakasta täyttä. Se tulee olla vielä rauhallisempaa kuormituksen alla. Irrottaa täsmällisesti, on vartioinnissa vielä painostava, vielä korkea, erittäin hyvä hyökkäyksen torjunta vartiointivaiheessa. Lähtee hyökkäämään, myös tässä erittäin määrätietoisesti hyökkää määrätietoisesti loppuun asti. Otekäyttäytyminen on vielä voimakasta ja rauhallista, se on täyttä. Irrottaa täsmällisesti jälkivartioinnissa. Koira tulee olla vielä painostavampi, erittäin hyvä. Tai vielä erittäin hyvä. Tänään kokonaisuudessa viettikäyttäytyminen, itsevarmuus, kuormitettavuus, erinomainen yhteensä erittäin hyvä suojelusuoritus 92.